Niin tullaan nyt pikkusen alaspäin sieltä ilmakehästä ja tullaan tuonne maanpinnan tasolle katsomaan sitä meidän tutkimuskohdetta, eli pieniä vauvoja, jotka itse asiassa on se osa meidän lajipopulaatiosta, joka motivoi koko tähän ilmansaasteen muuhun kuin ympäristötyöhön. Ja ehkä se on hyvä pitää mielessä, kun mietitään, mikä on se motivaattori, minkä takia vauvoista ollaan kiinnostuneita. Ja nyt tämän päivän aiheena mulla on tämmöinen tapaus Maiju, joka edustaa sitä osaa meidän omasta tutkimuslinjasta, joka on sytyttänyt omaa mieltä 5-6 vuotta, mutta samalla tämä on se kysymys, joka on ylivoimaisesti eniten herättänyt kiinnostusta mediassa, yleisössä ja myös kerännyt hyvin monialaisia ihmisiä, poikkeuksellisen monialaisia ihmisiä meidän tähän tiimiin. Ja samaan aikaan yllättäen aitojen tutkijoiden parissa on vähän herättänyt nyrpistystä, että onko tämä nyt ihan aitoa huippututkimusta. No siitä voidaan keskustella. Mutta se taustakehys, missä me tehdään tätä työtä, on nimeltään Baba Center. Baba tarkoittaa, tulee sanoista Baby Brain Activity, se on tuolla Meilahdessa lastensairaalan tiimoilla. Ja meillä on hyvin yksinkertainen kysymys, mitä ihmettä siellä lapsen päässä tapahtuu? Ja nimenomaan, mitä siellä tapahtuu toiminnallisesti. Ja nyt Maiju on älyvaate. Jos menette googlaamaan, niin sieltä löytyy satoja miljoonia hittejä wearable- tai älyvaate-teemalta. Siitä huolimatta me ajatellaan, että Maiju on uniikki. Ja se on uniikki sen takia, että Maiju on vastaus aitoon tarpeeseen. Ja se on myös avoin, se on läpinäkyvä, mitä itse asiassa hyvin harva näistä tämän hetken ratkaisuista on. Ja se on vielä, siinä on pyrkimys olla lääketieteellisesti validoitu. Erittäin harvinaista tuolla kentällä. Ja nyt se aito tarve nousee siitä, että maailmanlaajuisesti vähintään joka 10. lapsi syntyy sellaisessa tilanteessa, että syntymän hetkellä tai pian sen jälkeen voidaan lyödä leima neuvolakorttiin, että tässä on riski ja tätä pitää seurata. Ja jos katsotaan vähän pidemmälle, niin se nousee ehkä 15%. Se on valtava porukka, kaiken näköisiä ongelmia, mitä näille lapsille voi kehittyä. Ja jotta niitä asioita saadaan hoidettua, tuettua mahdollisimman hyvin, pitää pyrkiä myös tunnistamaan ne mahdollisimman aikaisin. Ja nyt se kriittinen kysymys onkin, että mistä me tiedetään, että tuosta pienestä lapsesta on kehittymässä ihan normaali, iloinen, leikkivä tai sinne kehittyy jotain ongelmia. Ja tällä hetkellä tutkimus hyvin yksimielisesti on sitä mieltä, että kun puhutaan pienestä vauvasta, tarkoittaa imeväisikäistä, niin ylivoimaisesti paras indikaattori siitä, että onko tulossa jotain, on se, että seurataan lapsen liikehdintä. Eli liikehdintä on se, mitä lapsi pystyy kertomaan ympäristölle. Nyt jos katsotaan, mitä kliinikot tällä hetkellä tekee, maailmanlaajuinen konsensus on, että pitää käyttää tämmöistä triplettiä. Käytetään kun neurologian strukturoituja arvioita, vaatii eksperttiä, sitten käytetään tämmöisiä liikearviointia, toinen tapa, kvalitatiivinen arvio, sitten vielä voidaan ottaa magneettikuvia. Näissä on hyvä se, että kaikki on samaa mieltä, että näin pitää tehdä. Huono on se, että mikään niistä ei sovi yksin eikä yhdessä liikkeen mittaamiseen, saatika seuraamiseen ajan yli. Ja ne vaatii sitä paitsi paljon resursseja, on edelleen kvalitatiivisia ja subjektiivisia. Ja nyt se ongelma, jokainen, jolla on, ja meilläkin varmaan useimmilla on ympäristössä ollut pieniä lapsia, ehkä vieläkin, ongelma on se, että me, millä tavalla me nähdään, pystyttäisiin mittaamaan se lapsen kehittyminen. Me tiedetään näitä tämmöisiä milestoneja, virstanpylväitä, että lapsen pitää oppia tietyssä ajassa joku uusi asia. Ja sitten jos lapsi kehittyy hyvin, niin ne asiat opitaan aika varhain, tuota vihreätä käyrää. Jos lapsi kehittyy tosi huonosti, niin tulee punainen käyrä, putoaa systemaattisesti pois pelistä. Ja sitten se suurin osa näistä lapsista, joilla me mietitään ongelmia, ne menee tuossa jossain välissä. Eli ne ei aivan putoa sieltä, mutta kumminkin tullaan pikkusen alakantissa. Ja tämän hetken tutkimus maailmalla keskittyy katsomaan joko täällä tosi myöhään, jolloin eroja oikeastaan pystyy hirveästi havaitsemaan ja siihen ei ainakaan pystytä vaikuttamaan. Ja toinen asia, neonatologit ja lastenlääkärit erityisesti haluaisi nähdä mahdollisimman aikaisin, jolloin se diskriminaatio, mahdollisuus, siis näiden eri reittien erottaminen toisistaan on lähes mahdotonta. Mutta täällä on hirveästi resursseja. Sen sijaan se, mihin pitäisi keskittyä näin meidän näkökulmasta, on tämä väliaika. Se, jolloin niihin ongelmiin voidaan vaikuttaa, jolloin ongelmat näkyy ja vielä jolloin ne itse asiassa on kehittynyt. Nyt tämä, mihin me lähdettiin hakemaan ratkaisua, että
etsitään mittari, joka pystyisi tutkimaan lapsen kehitystä tuolla ajalla. Ja se, jotta tämmöinen mittari voisi toimia, niin sen pitää mitata kvantitatiivisesti, pitää olla riittävän tarkka ja sitten vielä sopia aika laajaan ikähaitariin, jolloin lasten toiminnat muuttuu. Jos mietitte 4 kuukauden ikäistä lasta, toiminta on hyvin erilaista kuin vuosien 4 kuukautta ikäisellä. Ja silti saman mittarin pitäisi toimia. Nyt jos tätä lähdetään niin kuin tieteellisesti ratkaisemaan, niin tämähän on se hyvin tämmöinen skolastinen lähtökohta, mitä mekin lähdettiin sitten seuraamaan. Hans Brechtel on itse asiassa Konrad Lorenzin oppilas ja kehitti tämmöisen hyvin voimakkaan metodin, millä arvioidaan pienen lapsen liikkeestä tämmöisen kuin hahmon tunnistuksen avulla, että onko lapselle kehittymässä ongelmia. Eli hän tunnisti sen ilmiön ja sitä kautta lähdetään purkamaan sitä ongelmaa. No meille tämä ilmiö oli hyvin selvä. Kiitos Hans ja monen muun aiemman työskentelyyn, että se mitä mitataan pitää olla liike. Ja toinen tärkeä, että se mitä mitataan pitää olla spontaani liike, eli se mitä se lapsi ihan oikeasti tekee. Nyt jos mietitään tiedettä laajemmin, niin nykyään on tosi iso liike eri tieteenaloilla mitata kuin aitoa reaalimaailmaa sen sijaan, että tuodaan maailman laboratorioon, vangitaan siihen ja kahlitaan. Ja nyt lapsen kohdalla tämä tarkoittaa sitä, että mitataan leikkiä lapsen kotona. Ja jokainen, joka on jälleen seurannut lapsia, tietää, että se hankaluus tämmöisessä mittaamisessa, että lapset tekee koko ajan eri asioita. Eli siellä on muutama sekunti yhtä asiaa, sitten taas ollaan toisessa. Ainut, millä tämmöinen mittaus onnistuu, on pukea mittari lapsen päälle. Ja siitä tuli tämä ajatus tehdä älyvaate. Tämä kuulostaa yksinkertaiselta. Siellä on aika monta haastetta yllättäen sit vastassa, mikä tietysti oli hyvä, kun ne sitä ihan alusta asti tiedä. Jokainen tämmöinen boksi on vähintään yhden väitöskirjan kokoinen. Mutta onneksi suomalaisessa yhteisössä ollaan pragmaattisia, siitä sotkusta päästään yli. No se ratkaisu, mihin tässä ollaan päästy, on puku, joka puetaan lapsen päälle. Tuossa videolla näette, siellä puvussa on sensorit jokaisessa hihassa. Siinä on tämmöinen MyuLocker-niminen applikaatio puhelimessa, johon data siirretään reaaliaikaisesti. Ja sitten on tekoälypohjaista analytiikkaa, joka tehdään sitten jälkikäteen. Nyt jos katsotte tuota lasta, niin tämä on tietysti normaalin näköistä puljaamista, mutta tämä ei millään mahdu niihin kategorioihin, joilla me kuvataan esimerkiksi aikuisen tai muun tämmöisen isomman otuksen liikettä. Ja se protokolla, millä tällä hetkellä liikutaan, että laitetaan puku lapsen päälle tai lähetetään puku kotiin ja äiti laittaa lapsen päälle, sitten lapsi leikkii siellä mahdollisimman vapaasti, puku tulee seuraavana aamuna takaisin ja sitten laboratoriossa lähetetään tiedot algoritmin tulkittavaksi. Ja tämmöinen hyvin yksinkertainen pipeline. Ja meillä on tämmöinen käsite kuin Baba Cloud, meidän oma cloudi, joka tekee analyysit ja tuottaa raportit muutamassa minuutissa, joko äidille tai tutkijalle. Ja tässä yhteydessä on hyvä muistaa, että me puhutaan älyvaatteesta, mutta eihän vaatteessa ole mitään älyä. Vaate on vaan se sensori. Ja se varsinainen äly on siellä pilvessä, siellä algoritmissa. Itsestään selvä, joka näitä tekee, mutta suurelle yleisölle tämä tuottaa monesti hankaluuksia. No sitten kysymys on, että mitä ilmiöitä me voidaan tämmöisellä mitata? Me lähdettiin siitä, että liikehdintä pitää pystyä jäsentämään jokainen sekunti. Pitää olla semmoisia ilmiöitä, joita me voidaan objektiivisesti arvioida lapsesta. Esimerkiksi intentio. Monesti sanotaan, että kysytään, että onko lapsella tavoitteellista tarttumista. Ei liikesensorilla voida mitata, onko lapsella tavoitteellista tarttumista. Me nähdään, onko lapsella käden liike ja näin poispäin. Pitää olla läpinäkyvää ja pitää olla opetettavissa algoritmeille. Ja käytännössä meidän se isoin ajatuksellinen innovaatio oli se, että kehitettiin tämmöinen liikkeen kuvauskaavio, jossa jokaiselle sekunnille voidaan kertoa lapselle, mikä on lapsen asento ja mikä on lapsen liikemalli. Ja eli 2 tietoa jokaiselle sekunnille. Ja nämä voidaan sitten opettaa algoritmille. Ja tämmöinen algoritmikehitys on sitten ihan oma maailma, joka siellä on ollut mukana, niin on varmaan paljon tuttuja yhteisiä teemoja. Mutta tämmöinen kuin syväoppivat mekanismit oli se, mitä me lähdettiin kehittämään. Ja tavoitteena oli saada niin sanottu human equivalence, joka meidän kielellä tarkoittaa sitä, että algoritmi tuottaa yhtä luotettavaa tietoa kuin ihminen. Sen paremmaksi ei tarvitse päästä. Ja nyt tämä analyysi tuottaa siis joka sekunnille
tiedon lapsen liikkeestä ja asennosta. Ja sieltä tulee sitten tuommoinen raportti äidille ja lääkärille palkinnoksi. Ja sitten kun sitä lähdetään vähän tarkemmin jyystämään, niin sieltä saadaan tosiaan hyvin tarkkaan metriikkaa näistä kaikista eri osatekijöistä. Ja mikä on erityisen kiinnostava, me voidaan luoda niistä myös koherentti, tämmöinen globaali arvio. Puhutaan tämmöistä kuin BIMS, Baba Infant Motility Score. Eli kaikki lyödään yhteen, niin saadaan lapsen motorinen kypsyys. Ja tässä on nyt esimerkki tämän hetken kohorttimassasta, mitä meillä on kertymässä, josta näkyy aika kauniisti, että me voidaan tällä tavalla piirtää lapselle motorinen kasvukäyrä. Ja tämä on täysin uusi ajatus maailmalla. Erilaisia kasvukäyriä käytetään, voi sanoa, kaikissa maissa, mutta funktionaalisesti ei ollut mitään mahdollisuutta tehdä sitä. Nyt se näyttäisi olevan mahdollista. No sitten kysymys, onko tekoäly luotettava? Tämä kaikki pohjautuu siihen, että tekoälyalgoritmi analysoi sen liikedatan alun perin. No, me heitetään kysymys toisinpäin, että onko ihmissilmä luotettava? Siellä on vertailu. Siniset on ihmissilmien välinen interrater agreement, eli yhteneväisyys, kun luokitellaan kutakin liike- ja asentomallia. Ja punaisella vieressä on algoritmin vertaus ihmisiin. Ja lopputulos voi sanoa, että ihminen ja algoritmi on tismalle yhtä luotettavia silloin, kun ihminen arvioi lapsen liikettä videokuvasta. Eli ei jäädä toiseksi. No nyt jos mietitään, mikä tämä tuote sitten on, niin tämä maju näyttäisi olevan varsin käytännöllinen. Se on hyvin helppo luottaa eri paikoissa käyttöön. Se on hyväksytty vanhempien ja hoitajien toimesta, joka on ehkä suurin kriteeri näissä. Ja se sopii. Ja se kotiin, kotimittauksia, itse asiassa kaikki mittaukset tällä hetkellä on kotona. Me ajatellaan, että se on ekologisesti validi. Eli mitataan lapsia siinä ympäristössä, missä ne oikeasti liikkuu. Ei lääkärin vastaanotolla, vaan siellä, missä lapset oikeasti tekee. Se on spontaania toimintaa, mitä mitataan. Ja se tekee kehitysseurannasta kvantitatiivista. Tämä kvantitatiivisuus on itse asiassa, kuulostaa itsestään selvältä muille luonnontieteilijöille, mutta tämmöisellä alalla kuin lasten neurologia, niin se on täysin niin kuin uusi tai semmoinen, niin kuin voi sanoa, heikosti tunnettu asia. Siksi, että nämä ilmiöt on niin monimutkaisia. No ne visiot, mitä meillä on tästä, on että ainakin 4 suuntaan tämmöisellä ratkaisulla voidaan tehdä jotain hyvää. Voidaan saada neuvolaan, eli tämmöiseen niin kuin postnataaliseurantaan työkalu niille lapsille, joita itse asiassa tulee jatkuvasti lastensairaalaan neuvola heittää, että tämän lapsen kehittymissä jotain ongelmaa. Tällä tavalla voidaan todeta, että onko lapsi kehittynyt normaalisti, mistä yleensä on kysymys. Sitten päästään mittaamaan terapioiden vaikutusta. Fysioterapia tehdään maailmalla kaikkialla valtavasti. Kaikki uskotaan, minä mukaan lukien, että se on hyvä. Mutta meiltä puuttuu objektiivinen näyttö siitä, mitä se tekee lapsen kehittymiselle. Sama koskee tietysti aikuisten fysioterapiaa. Erilaisten lääketutkimusten vaikuttavuus samalla lailla. Ja sitten erityisen kiinnostavalta nyt viime aikoina tuntunut se, että me voidaan tällä antaa työkaluja myös globaaleihin konteksteihin. Meillä on Malavissa alkanut tutkimus, jossa tarkoitus on katsoa, että miten hyvin se toimii siellä ja voitaisiko sitä käyttää näiden sikäläisten interventioiden outcome mittarina. Eli se toivo, mitä tässä haetaan, sitten vähän toisesta näkökulmasta katsotaan, niin on selkeää tasa-arvoa. Eli sama työkalu, mikä on meillä käytössä, se voi olla käytössä missä tahansa, joka on ainakin terveyssektorilla täysin uusi ajatus. Ja sitten sieltä voidaan saada tietoa erilaisten hoitojen tehokkuudesta. Voidaan nopeuttaa huomattavasti hoitoja. Ei tarvitse odottaa lapsen kehitystä 5-6 vuotta. Nähtäisiin, mitä hoito vaikutti, vaan voidaan ehkä nähdä muutaman kuukauden iässä. Ja se nopeuttaa 50-kertaisesti interventioita. Ja sitten tietysti päästään varhaisempaan diagnostiikkaan. Tuo viimeinen asia näyttää ehkä sivuseikalta. Jos mietitään populaatiotasolla koko kansanterveyttä, niin suurin kysymys on se, että millä me vähennetään turhia huolia. Medikalisoidaan aivan liikaa. Ja tässä on hyvin tehokas tapa toivottavasti vähentää äidin huolta siitä, onko lapsi kehittynyt normaalisti motoriikan osalta. Tällainen työ vaatii aika paljon erityyppisiä ihmisiä. Tässä on meidän tiimiä, lasten neurologia. Mun oma tausta on kliininen neurofysiologia, sitten meillä on tekoälyihmisiä, erilaisia tekstiili-insinööriä, tietysti jo koko joukko muuta mukaan lukien yritysyhteistyötä. Lopuksi voin todeta, että vauva kiittää. Kiitos.
Kiitoksia. Tähän tulee varmaan kysymyksiä. Odotatko mikrofonia? Kiitos Kalju. Mielenkiintoinen juttu. Siis te olette tekemässä tällaisen niin kuin motorisen kasvukäyrän. Mutta minulle ei oikein käynyt selväksi se, että miten sä sitten visioit, että sitä käytetään. Jos mä ymmärsin oikein, niin se ei ole niin kuin diagnostinen juttu, vaan se on enemmän niin kuin seurantajuttu. Et jos sulla on poikkeava lapsi, tai sä, niin kuin sanoit, jotain lääkkeitä, ajat sivuvaikutuksia tai muita, niin että se sit silloin käytettäisiin. Ja miten, onko sillä lapsella sitten se puu koko ajan päällä ja mitenkä pitkään, tai miten sä visioit tämän käytön? Mm. Joo, voinko mä kysyä takaisin, että kuinka nykyistä kasvukäyrää käytetään? Ei silläkään tehdä diagnoosia, vaan se toimii diagnoosin tukena. Tätä käytetään samalla ihan samalla lailla. Tavalla. Samalla ihan lailla. Samalla tavalla. Sen momentaarisen pituusmittauksen sijaan tehdäänkin muutaman tunnin motorinen mittaus. Aha, okay. Ja sitten riippuen kliinisestä kysymyksestä, niin jossain tarvitaan sitä perättäismittausta, että nähdään se, mikä se on se kasvukurva, missä mennään. Tehdään 3 kuukauden välein tai jotain tällaista ja sillä lailla seurataan sitä. Joo, hienoa. Joo, kiitos. Mikael Kollan. Hienoa, että mainitsit tämän ylimedikalisoinnin, joka helposti tapahtuu. Voitko sitä hieman kehittää? Ja niin kuin sanotaan, tämmöinen kiinnostaa, että mikä on se, millä me voisimme sitten estää sitä, kun vanhempi saattaa pelästyä, että nyt näyttää siltä, että lapseni on jäänyt jälkeen, mutta sitten kuitenkin lapset kehittyvät eri nopeuksilla eri aikoina ja se kontrafaktuaali tavallaan niin kuin puuttuu siitä sitten, että lapsi, joka hetkellä A on jäljessä, niin sitten kuitenkin lopputuloksessa saattaa olla kirinyt. Et toki ääritapaukset on aina ne helpot löytää, mutta tämä ei ole nyt varsinaisesti kysymys, mutta minua kiinnostaa kovasti tämä ongelma, että miten voimme välttää sitä, että mä luulen, että meillä on lastenlääkäreitä, jotka osaa siihen vastata laajemmin, mutta mä sanon omalta osalta niin, että meillä ihan ehdoton vastaus aina kysytä, koska tämä on markkinoilla, koska vanhemmat saa, että ei tule ikinä toivottavasti vanhempien käyttöön. Et meillä on ihan liian paljon esimerkkejä maailmalla siitä, että miten kun lapselle tulee haittaa siitä, että vanhemmat rupeaa mittaa. Voi sanoa, että meillä on haittaa siitä, että mitataan itseämmekin, mutta erityisesti vanhempi lapsisuhteen ja lapsikehityksen kannalta se. Me ajatellaan, että siellä se paras, mitä me voidaan antaa, on vähentää turhia huolia. Ja tietysti varmaan se käytännön ratkaisu on, että pitäisi saada ne isoäidit takaisin siihen lapsen luokse. Että me ollaan irtaannuttu maailmasta. Joo, no annetaan seuraava puheenvuoro lastenlääkärille sinne, Kari Raivio. Entiselle. Onneksi olkoon Samsa, tosi hienoa työtä. Ensimmäisen vuoden aikana on tietysti tämä motoriikka se, johon lapsen huomioiminen ja sen kehityksen seuranta keskittyy. Nyt siellä aivoissa tietysti tapahtuu monenlaista muutakin kehitystä kuin motorinen kehitys. Ja mun kysymykseni on se, että mitenkä tämä motorinen kehitys ja ne mahdollisesti ne ongelmat, mitä tämä menetelmä paljastaa, korreloi sen yleisen aivojen kehityksen, siis kognitiivisten kykyjen ja tämmöisten kanssa, jotka tulee vasta myöhemmin esille. Onko sillä siihen liittyen ennustearvoa? Onko se joku kuiskutellut kysymyksiä? Kiitos. Tämä oli juuri se kysymys, jonka mä halusin saada yleisöltä. Nimittäin toki erilaiset mentaaliset ja kognitiiviset toiminnat kehittyy jo hyvinkin varhain, mutta niiden mittaaminen on lähes mahdotonta. Meillä on myös toimintaa tehty toistakymmentä vuotta silmäliikekameralla töitä, joka olisi ehkä kaikista herkin tämmöiselle imeväisikäiselle, mutta siellä se erottelukyky on lähes olematon, sitten kun lähdetään katsoa yksilötasolla, saatikaan, että me voitaisiin trackata niitä. Ja tällä hetkellä on hyvin vahva usko siihen, että lapset oppii tekemällä. Eli se niin kuin motorinen aktiivisuus on itse asiassa välttämätön edellytys, jotta lapsi pystyisi tutkimaan maailmaa ja sitä kautta oppii. Sen takia tämän kun motoriikan arviointi asettuu paljon laajempaan kontekstiin. Meillä on omiakin tuloksia tällä hetkellä, kun katsotaan tätä varhaista motoriikkaa ja sitten 2 vuoden kognitiivisia testejä, niin siellä on selkeä yhteys. Okei, otetaan sieltä toinen vielä. Kiitos Samsa.
Kaksi kysymystä. Mä ymmärtäisin, että te olette nyt lähinnä vaan tutkineet terveitä lapsia, että saataisiin tämä kasvukäyrä. Mutta onko jo jotakin havaintoa siitä, että miten herkkä ja spesifinen se on niin kuin löytämään poikkeavuuksia? Ja sitten viitataan sun ehkä ensimmäisen slaidin, missä sinä katsoit lapsen silmiin, niin onko sulla joku ajatus, että sä voisit niinku rekisteröidä tämmöistä interaktiota äidin ja lapsen välillä, että pannaan joku mother face, joku semmoinen Maijun lisäksi? Joo, mä vastaan ehkä toisinpäin. Ensin tähän katsekontaktiin. Se katsekontakti olisi ihan mielettömän tärkeä. Mutta sen mittaaminen kvantitatiivisesti ja ihan jo kvalitatiivisesti ja objektiivisesti on erittäin vaikea. Sitä on yritetty, mekin ollaan yritetty keksiä keinoja. Heti jos joku antaa vinkin, niin tehdään se. Mutta se on ehkä niin kuin komplementti tälle, että lapsi tarvii motoriikkaa pystyäkseen mukaan lukien ottamaan katsekontaktin. Ja pienen lapsen, kun ollaan katsottu, että niitä niin mitkä on ennustavia tekijöitä sinne myöhempään tulevaisuuteen, niin ihan vastasyntyneenä se kyky ottaa katsekontakti on erittäin voimakas. Se on yksi, kahden tai kolmen faktorin joukossa on voimakkaimpia, mutta se mittaaminen on lähes mahdoton. No nyt kysymys siitä, että miten näitä hankalia lapsia tai huonosti menestyviä voidaan seurata. Tässä kaaviossa punaisella on piirretty lapsia, joilla on epäilty tai tunnettu joku riski. Ja siellä kyllä erottuu osa lapsista, näistä riskilapsista lähtee putoamaan siitä joukosta. Meillä on oma keräystö menossa, sen lisäksi Pisassa, Kaliforniassa ja nyt just keskustellaan Australiassa aloitettaisiin tämmöisessä isossa hankkeessa systemaattisesti keräämään näitä lapsia. Mutta se on Suomessa osoittautunut logistisesti hankalaksi, että meidän täytyy mennä muualle. Se on yllättävää. Kiitos. Otetaan tästä edestä yksi sitten takaa vielä yksi sitten meidän on lopetettava. Eli miten nyt tulikaan mieleeni, niin eikö tätä samaa vaatetta voisi käyttää ikäpyramidin toisessa päässä? Eli pukea vähän vanhempi ihminen tämmöisen ja katsoa, mikä hänen motorinen ikänsä. Aivan, sekin oli ehkä maksettu kysymys. Meillä tämä ehkä oli, puhutaan ilmiöistä, niin tämä meidän haaste oli ehkä hankalammasta päästä, koska ensin piti määritellä, mitä on ne ilmiöt. Vanhusten kohdalla meillä on paremmin jokaisella mielikuva, että miten vanhukset liikkuu. Mutta ihan tämä sama sapluuna pitää vain kehittää vanhuksille ja meillä on valmiit systeemit olemassa. Se on hyvin helppo kopioida sinne, mutta se algoritmi täytyy opettaa uudestaan sille vanhusten liikemaailmalle. Minulla oli sama kysymys. Okei, kiitos. No annetaan Danielle sitten vielä mahdollisuus. Jos sä näytät sen kasvukäyrän tuossa, niin mä mietin näitä kasvukäyriähän lapsille, jos muistatte, kaikilla on ollut lapsia, niin niissähän seurataan nimenomaan, että se on 1 SD ja 2 SD. Ja näet sä, että tulevaisuudessa tällaista tosiaan, kun teillä kehittyy enemmän ja enemmän, saatte lukumäärä, että tällainen vois olla mahdollinen. Ja silloin esimerkiksi sitten katsoo lapsia, jotka eivät käy, ja ADHD, jossa esimerkiksi ylivilkkautta. Ja myöskin se, että onko mahdollista, tai näettekö jo erilaisuuksia poikien ja tyttöjen välillä, niin kuin kasvukäyrissä on? Joo, poikien ja tyttöjen välillä ei näy. Meillä on yli 200 mittausta analysoitu, mutta ADHD-projekti on alkanut Aalto-yliopistossa. Siellä on 200 ADHD-lapsen kohortti. Ja sitten se kysymys, onko tämä realistista, niin mä uskon moneen asiaan paljon vähemmän kuin tähän. Meillä on tällä hetkellä, ollaan kirjoittamassa korkean profiilin juttu, jossa verrataan yli 70 000 mittauksen aineisto suomalainen kohortti, siis kuopiolaisten keräämä, johon perustuu suomalaiset kasvukäyrät. Ja sieltä katsottiin pituus, paino ja pään ympärys ja verrattiin sitä, että miten tarkkaan tällä potkupuvulla voidaan arvioida lapsen ikä versus nämä muut. Ja ainoastaan pituus pärjää potkupuvulle. Eli pituudesta saadaan tarkemmat ikäennustukset, mutta tämä pärjää ihan yhtä hyvin. Jos me otetaan sieltä kasvutietokohortista, otetaan tämmöisiä aliotoksia, parin sadan lapsen otoksia, mikä on kokonaan vertailukelpoinen, niin ihan samanlaiset hajonnat tulee. Et se on käsittämätön, miten ennustettava lapsen motorinen kehitys on. Joo, kiitoksia oikein paljon ja kiitetään vielä molempia puhujia tässä. Och nu fortsätter vi tar vanliga 5 minuters paus.
vi stänger av streamingen och sen har vi slutet möte med medlemmar.